Tervehdys, arvoisat ystävät. Joo, tosiaan tuo pohja on niin kipeä, että tässä päivän suunnitelmat kyllä menee ihan piparikset. Hyvät ilmat on kesän parhaat ja monta hommaa olisi tänne ollut, mutta ei tämmöiseen kintulla viitti kyllä mihinkään lähteä, että ei se tunnu nyt oikein tosta helposti oikeneva, että pääsis maailmalle. Mutta tässä on aikaisemmin tehty kinkkupizzaa ja jauhelihan kinkkupizzaa ja lämmitin vähän tuossa mikrossa, että ei tässä pysty oikein ruokaakaan duunaan, kun ei pystyis stondaan tossa, kun jalka on niin kipeä. Hyvä aina välillä, kun tulee laite tehtyä näitä safkoja, niin sitten löytyy jääkaapista pureskeltavaa, niin ei se ole suuri ongelma. Mutta joo, tänään monta tehtävää tässä, se kaikki nyt tuppaa jäämään taas, että nyt ei ole ihan laiskuudesta, että nyt johtuu sitä, ei tästä pääse niinku liikenteeseen. Mutta kyllä tämä jauhelija pizza tässä lohduttaa ihmistä hieman. Mutta joo, hauskaa päivänjatkoa kaikille, älkää kompastuko mihinkään, että mä hoidin tämän homman, niin te voitte keskittyä päivän rientoihin. Hauskaa päivänjatkoa kaikille.